ettei ne oikein hyvissä paikoissa ole. Mut 10 spinniä nyt tohon noin ja tohon, niin siinähän sitä oltais. No se on aika no, hyvä. Sitten toi vielä. Kai tää... Joo. No eikö nyt tää nyt on wildline? Eikö se on wildline? Mä en tiedä, tässä on kyllä ihan ihme linjat. Nyt voitais ottaa kerrointa vielä. Jos se on wildline, niin maksaahan se sillä. Sillä se maksaa, joo. Heitä nyt lisää wildlineita sinne. Kerrointa! Ei tuu kerrointa, ei. Neljä superspinniä. Jos on wildline, niin se on ihan ok. Sehän on hyvä bonari, jos toi nyt... Kai tää nyt saatana linjaa on. Pakkohan se olla. On se, on se. Sen sanoa. No joo, mitä vittua! Maksaaks tää nyt joka spinni ton neljä verran? Neljä spinniä ton verran. Okei, okay. No joo, no joo. Mitä vittua, mä en tiedä, että se ihan noin paljon maksaa. Mä luulin, että se olisi 100x tyyliin wildline. No, otetaan vastaan, otetaan vastaan. Aika kaunis ponari, 7,5 tonnia, naps! Hello.